Olkaa valmiina, pojat. Kohta alkaa tulla koordinaattia. Valmiina ollaan. Antaa tulla vaan. Herra kenraali, sopisiko teille joku aika tänään? Haluaisin tehdä pienen haastattelun. Mikäs siinä katsotaan? Minulla on ohjelma täällä. Joo, me sovimme kello 14.15. 14.15? 14.15. Eipäs, minun täytyy olla kerhalla kello 17.00. Ei kun 17.00. Irti suunnattu! Toinen suunnattu! Toinen. Silloin tavataan. 17.00. Sako, tultaa! Tulta! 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 Sitten katsomme niitä koordinaatteja. Mihinkäs meidän piti ampua? Ei se ollutkaan vielä mitään, pojat. Komenta takas, komenta takas! Myöhäistä. Matkalla on jo.